Mä oon Anni, Uuraste 4H:n toiminnanjohtaja. Ja tässä taustalla on Uuraste nuokkari ja siellä yläkerrassa on meidän toimisto. Eli keskimmäisestä ovesta sisään, portaat ylös ja sitten vasemmalle. Ja meidän toimistossa on myös nuorten tilat. Mä oon Mikaela ja mä teen Uuraste 4H:lla iltapäivätoiminnan ohjausta ja toiminnan ohjausta. Elikkä suunnittelen kerhoja, vastaan ilmoittautumisesta ja kaikesta semmoista, mikä liittyy kerhoihin. Pidän kerhonohjaajakoulutuksia yhdessä meidän toiminnanjohtaja Annin kanssa. Moikka! Mun nimi on Pia Kautto ja mä vedän Find Your Way-hanketta Uuraisten 4H:lla. Tässä hankkeessa nuoret perustaa 4H-yrityksiä ja nuoret tapaa joka viikko torstaisin täällä toimistolla ja nuoret pääsee myös tekemään nuorisovaihtoja. Mä oon Anna-Stiina. Parasta mun työssä on olla lasten kanssa ja nähdä se lasten ilo, mikä kaikesta toiminnasta tulee. Mä oon tossa meidän iltapäivätoiminnassa vastuuohjaajana. Moi! Moi! Kuka sä oot ja mitä sä teet Uuraste 4H-yhdistyksessä? Ei, mä oon Saarisen Päivi ja toimin Hirvasen koululla Hirvasen Iltiksen ohjaajana. Mä myös pidän 4H-kerhoja täällä Hirvasen koululla. Kauanko oot ollut Uuraste 4H:lla töissä? 8. lukuvuosi menossa. Kiitos kaikille, ketkä on liittynyt jäseniksi. Ollaan saatu niitä paljon lisää taas. Jäsenien turvin 4H pystyy jatkamaan toimintaa Uuraisilla.